Laite on lämpötilasäätäjä, jonka valmistaja on Siemens. Telepermin säätäjän nimi. Säätäjä on PID-säätäjä. Syöttöjännite tässä on 220 volttia. Ja näistä napikoista, mikä tässä edessä näkyy, tässä asetellaan asetusarvo. Tässä on P-sääriän napikka, sillä voidaan säätää sitä. Tuossa on I-termi ja ylempänä, ja tässä on sitten D-termi on tuolla ylempänä. Ja näitä napikoitahan käytetään tietenkin sen käyttötavan mukaan. Ja tässä näkyy tämä eroviesti. Ja tässä on käsiajolle tai sitten automatiikka-ajolle. Takana täällä on myös relé-lähdöt, jos halutaan pitää rajoituksia lämpötilassa tai vastaavassa tilanteessa. Ja anturina tässä toimii esimerkiksi platina, rhodium platina, joka on näitä termoelementtiantureita. Ja ulostulo, joka tästä lähtee, ohjataan venttiiliä tai muuta toimilaitetta, mikä vaatii lämpötilan korjaamista. Tässähän tämä periaatteessa tämä periaate onkin.